No niin Juho, mikä sut innosti toimimaan ja vaikuttamaan? No mä oon ollut useamman vuoden alalla töissä ja mä oon ollut luonteeltani aina semmoinen hyvin heittäytyvä. Plus että mä ehkä koen, että mä oon jollain tapaa oikeanlainen persoona ollakseni semmoinen roolimalli monille niin kuin nuorille näissä asioissa. Mitä sä saat toiminnasta, eli niin kuin, what keeps you going? No mä ehkä kokisin, että siinä on se, että miten paljon tällä mä oon pystynyt vaikuttamaan mun seuraajieni sekä mun niin kuin toveri sisällöntuottajien elämään. Ja mitä mieltä sä oot siitä, että minkä takia kannattaa mieluummin tarttua toimeen kuin jäädä kattoo vaan sivusta? No siis, mähän itse kirosin oma elämääni aika kauan, koska se oli vähän semmoista, missä ei päässyt ehkä tekemään sitä, missä koki olevansa hyvä. Mutta se, mikä kannattaa muistaa, on se, että ei pidä pelätä niitä epäonnistumisia, vaan ainoastaan sitä, että jättää vahingossa tilaisuuksia käyttämättä, joita olisi ollut tarjolla. Seuratkaa mua TikTokissa.